Olen Kerli Kink ja toimin Etelä-Pohjanmaalla Karjatilan vastaavana. Asun Ilmajoella ja työskentelen Arto Tervahaudalla. Olen työskennellyt Karjatilan vastaavana noin reilu puoli vuotta ja oppinut aivan valtavasti siinä ajassa. Karjatilatyössä nautin siitä, että minut otetaan vastaan. Se on aivan mahtavaa päästä käymään sillä tilalla, nähdä miten he toimii, tietää oikeasti aidosti se tausta, mitä sillä tarvitaan. Toimenkuvaani kuuluu käydä tiloilla ja siellä tilakäyntien yhteydessä havainnoida mahdollisimman paljon asiakkaistani, heidän tarpeista ja tehdä sitten sen pohjalta mahdollisesti tilaraportti ja tarjota heille oikeat ratkaisut heidän tarpeisiinsa. Siellä navetassa, kun ollaan sen tilallisen kanssa, niin on mielestäni mahtavaakin käydä yhdessä läpi heidän ruokinnallista toteutumista. Totta kai me voidaan tarkistaa sitä lehmäkohtaisesti, mutta sitten myös koko karjan osalta. Siinä tilanteessa, kun yhdessä sen tilallisen kanssa ollaan ruokintapöydällä, voidaan yhdessä käydä läpi sitä rehun koostumusta, ylipäänsä niitä komponentteja, mitä siellä on, ja sitten siitä ruokintapöydältä vielä, kun siirrytään oikein rehuvarastoihin, voidaan yhdessä sen käydä sitä analyysiä läpi, tutkia sitä säilörehun laatua. Varsinkin, vaikka meillä olisi säilörehun näyte mustaa valkoisella, niin pakosti se kaikki sama ei toteudu kuitenkaan siellä ruokintapöydällä. Mielestäni se, että saadaan se kokonaiskuva, niin siihen tarvitaan totta kai se analyysi, mutta myös se aistinvarainen tutkiminen. Varmasti tiedetään, mitä sille eläimelle syötetään. Rakastan tätä työtä, koska siinä aidosti voin olla hyödyksi tilalliselle. Opin aina valtavasti, varsinkin siitä, kun olen oikeasti niiden ihmisten kanssa ja heidän eläimien kanssa tekemisissä. Se voidaan tarjota ratkaisuja, jotka auttavat tilallisia eteenpäin. Totta kai se, että he oppii minulta jotakin, on hienoa, mutta parasta on myös se kaikki oppi, minkä he antavat minulle.